Jahre und unser Thema war Human Rights, also was ist in Deutsch die menschlichen naavatuksuja, niin alaoksilla porot, ne kaluaa ja etsii ja ne on kaikki niin kuin sitä ylempänä sitten, mitkä poroi. 100 vuotta vanha kanto aina. Kannut on yleensä täällä erittäin tervapitoisia ja ne hyvin kestää. Tänä päivänä noin 1000 markkaa kiintokuutiometri. Jos vertaa tavalliseen tukkipuuhintaan, joka on 160 ja 200, niin se on 5-kertaista. Se painaa sitten sen tuohon niin pinteeseen sen karhu ja sillä tavalla on ennen vanhaa pyydetty karhuja.
Tää nyt on vaan semmonen jäljitelmä siitä ja tämmönen malli, joka on lukittu kettingille, ettei tässä sattuisi vahinkoja, mutta periaatteessa niin se toimii näin ja se on kivillä täkätty tuo päälle, että se on niin painava, että siinä sitten jotakin tapahtuu, kun se laukee. Se joko kuolee se karhu, taikka sitten se kuitenkin jää sinne pinteeseen, että se on siitä sitten saatu. Ja se haaska, niin se on lammas, kuollut lammas, taikka sitten poro, taikka sitten teurasjätteitä, suolet taikka muuta tuvaa tuolta. Pannaan tuonne tuuttiin ja sitten valuu tuonne kivien väliin ja siellä käymään. Der ganze Scheiß, wenn er ab zum Film. Oh, ja! Das finde ich auch und das war gut so. Lennon wollte mitkommen, wir wollten uns jetzt aufteilen. Ja, sicher. Hier Tisch, wo ihr drauf schreibt, der ist 1000 Jahre alt. Die Tischplatte. Nyt lähdetään autolle päin sitten vaan takaisin.
Wir wollen mal sehen. Sitzt dort da, aber Herr Garner. Garner. Das on Norviäkälä. Jos tiesitte. Otitteko te tätä rahkasammalta? Joo, on. Onko täällä elukoita ollenkaan? Joo, nyt siellä jääkin sitten. Tota. Mikä teillä on jo? No tuolla on tuo variksenmarja ja joku sieni. Tuossa on muolukka. Eiku mitä? Okei. No pistä se on täällä ihan mustikka. Ei kakku jätäläinen. Ja pois se. Semmosia pätkiä, missä se tuota esiin, niin niitä ei kuitenkaan oteta. Ne on filmiä hukka. Kiitos. Tätä sammalta jo. Me otettiin tällaista jäkälää, mitä tän puun pinnassa on katkaistu. Mut hei, sulla on torvi. Pistetään tän tätäkin jäkälää. Nach einem dunklen Boden. Da unten ist der Schluffanteil geringer, es wird also richtig pumpt hier. Das ist auch wichtig, das ist ein hoher Anteil an Eisenoxid. Und eisenoxidhaltige Böden finden wir bei uns in der Heide. Und deswegen gibt es eine ähnliche Vegetation. Das ist ausgesprochen interessant, das sieht man bei uns in der Heide auch. Wo Eisenoxid ist, gibt es sehr, sehr viel sogenannte Sesquioxide. Das ist unheimlich. Natürlich auch hier die Krähenbeeren, beziehungsweise auch die Heidelbeeren. Das ist hochinteressant. Denn es ist immer gut, wenn einer für alle arbeitet. Ich könnte da auch stundenlang zugucken. Vergleichbar ist. Next one. Friert jemand von unseren Mädchen? Ja. Richtig. So ein Horizont. Das ist interessant. Das Graue. Das Graue und hier das Dunkle. Das hier. Hier, das Dunkle. Das ist anders. Das ist ähnlich. Es gibt an manchen Stellen sicherlich Ortstein, der ganz, ganz fest ist. Sehr, sehr, sehr sauer. Außerdem, das ist doch nicht wahr hier. Hilfe, Oh, Hilfe! Otetaan tuo pois siltä se puun pois. On niin, ne? Vien nyt muualle se. Katsotaan miten Martti onnistuu työntämään. Syvä maa. Ei se mene. Ja sit meillä on varaa tuolla. Katso, sä oot niin syvälle sen poran tuolla. Ei se tuu mitään. Tuo. Mutta tää on niin tiukka syystä, että tästä ei paljon laskemaan pysty tää. Ei tässä oo oikein huono. Haisee hyvälle. Tuoksuu. Niin ja tuoksuu hyvälle. Joo, oikein. Haista, luuhkaseppa. Ota pois. Tule. Tossa kohdalla on hei keskikohta. Niin on, se on tosta tavalla. Niin, sitten lähtee kato toistepäin. Lähetään laskemaan. 11, 12, 13, 14, 15. Sata kymmenen vuotta.
110 vuotta kantaa. Siis 100 jaarea. Ja tämä on. Siis tässä puussa oli ikää 110 vuotta. 110 jaarea. Se on ainoastaan sahalla. Ei sillä, ei mahu sinne eikä saa tuota terää tänne. Mä otan tän pois sun. Jaa, genau, wo Sabine da eben da man dran dreht, sondern das geht, ja, Eis, im, das Eis ein im Winter, ja, und wenn der Wind kommt, dann dreht sich die Spitze an. Crowed very fast, you see. Tossa nyt meillä 100. On ollut muuten huonoa kasvun aikaa tuossa. Tätä tossa on se lihavia kasvuvuosia, että se on kasvanut oikein rehellisesti ja paksusti. This lagoon leads to air pollution for animals of hair, elk and squirrel. More animals and their drugs are... Und große Ylläs ist, mitä sanotaan suoraan edes? Kansi Ylläs. Hyvä säkä kun käyni. Juhannuskukkaa, mikä tää nyt on? Kurjen polvea. Saattais löytyy. Ja sammal, niin kuin huomaatte, niin tässä on sekä kerrossammalta että seinäsammalta. Xylit oder Alkalit Stäbchen hier drin. Und wir wollten einmal wieder sehen im obigen... Nee, lass noch ein bisschen. Noch mal drauf drücken. Das war die Folge. Ja. Ja, Metalloxide und Säuren. Okay, eine Salzfülle und durch Reaktion schwächt sich die Säure ab. Sie wird abgestumpft. Wir haben im unteren Teil, hätten wir ungefähr, ihr habt das gesehen, so den 6, wenn es richtig exakt gemessen werden würde. Und oben ist 5 runter. Es ist also mächtig sauer. Es ist kein großer Unterschied. Der einzige große Unterschied wäre, dass wir hier keinen Horizont... pH-vitoseen päin tuo pinnallisempi, mutta kuitenkin tämä ei ole yhtä hapanta kuin on sen kuivan kangasmetsän maaperä. Ja se johtuu siitä, että tämä on talon ja näin kuivaa kangasmetsää ei mitään. Nyt olisi kyllä kauhean kiva, kun mentäisiin hiljalle ja kerittäisiin tekemään. Ja nostin, se oli sinne hieno tämmönen matto, mikä nousi, kato niinku sali koko lattia matta. Ihan sama ilmiö niin merenrannalla. Elikkä tältä se on niin himmeä.
Aber da würde ich gerne ein Stück mitnehmen. Wir wollen mal sehen, ob wir da was finden. Ursula, also toll, hier musst du uns ja, weil ich sieht aus wie grüner Marmor. Ach, hier, ist das nicht toll? Hier, guck dir das an. So ein Stückchen Olivingranit, das wird toll. Ja. No, kunhan se siinä on, me pannaan tuohon sitten sinne tukipuun. Voidaan no, sitten vaihtaa tuossa, kun saadaan se. Sen on pieni.
tonne. Kuulkaa, kun se ritisten rätisten palaa tuo. Hienosti. Tervas. Hyvä hajutuminen. Tuoksu on mahtava. Mahtava tuoksu. Tervaksen tuoksu. Rakovalkea pitäisi kyllä rakentaa sillä tavalla, että se on tukin pää tuulta vasten. Me tehdään tuo niin. Täytyy nyt tuo aluspuu saada niin hehkumaan ja kuumenemaan ja sitten yläosa kyllä lähtee. Niin, tuo, joo, tuo on hoitamatta nyt tuosta keskiosalta. Täällä on näitä, otetaan tästä näitä. Mä haluan Jukka tähänkin tuoda. Jukalla on ainakin sormet niin mustat, että näinkään se on kuttu. Siinä on kannattu yleensä palan. Voitko sä nyt ottaa pian kuvan? No mä otan kyllä sen, mutta mä haluan... Mulla on kynnetkin lyöntynyt puoli metriä. Ai ei oo kesy vai? Kerjätäkin. Minkä sä sait? No kun mäkin oon kotia Suomesta. Nyt ei oo hätää, kyllä se varmaan siitä nyt se... Jukka, käy siihen nyt. Älä ota. No mut kun mä haluun kuvan tosta, kun mä en halua pitää tuosta pimeilykuvaa. Mene sit pois kokonaan, mä otan nyt kaikkia. Mä haluun sytyttää täkkiä. Hast du eine tolle Gabel, das hält. Geht das mit dem Holz jetzt? Dann haben wir das rein. Das müsste gehen. Im Rotiefen noch rein. Du musst so ein Ding nehmen und dann so ein bisschen. Wahnsinn. Oh, wenn ich dir genau will. Damit du einen steileren Winkel kriegst, ja? Nee. Eine Teigwurst. Lieber Himmel. Also ich hab's mal. Ah ja, da wollen wir natürlich.
Mama. Ja, so. Jetzt hier rum. Könnt ihr euch am See waschen? Ja, dreh mal, das ist eine gute Idee. Spindel. Ja, Spindel. Spindel. Du findest ja wohl. Oh, jetzt ist es hier schon ein Leo. Weiter, weiter, weiter. Ja, ja, komm. Jetzt kann man noch Gesicht dran machen. Gut. Nicht so direkt in die Flamme. Jetzt können wir die Kinder auch aufhalten. Ihre Menschen da, in der Hand drehen. Jetzt das Ding da rein. Mach auch Stock. Alex! Was? Mal sehen, ob der Teig rot meinst du? Oh, das Bier noch. Falsch ist keine Rechnung. Komm, du. Jetzt ist es das. Oh, der kann doch da. Mit Blacker doch da, Kerlson. Oh nee. Man sollte sich streuen. Outside, yeah. You have to be ready inside too, so if you go too near, you burn it. And then you can... Drehen. Yes. Ola, wir machen das. Was? He looks so sad. So okay. Oh, he's still in. It was like this way, but it was too much. Try again. No. Well... Take it. Ja. Ich denke, das habe ich gesagt. Ich habe hier unten noch einen. Ja? Ich will auch mal. Ja tähänkin voisi heittää sokeria. Tässä kuvaa yleisölle ammattikuvaaja, joka on Honkanen. Ihan vähän. Men! Onneksi tuo Aten, taikka tuo taide salonki tuolla, niin siellä on tallessa. Ja me mennään sinne kohta. Tuolla on se kuorta hirmuutta. Can we go up? Oh, Foto machen. Hallo, kann von hier auch auf den Teich runter. Yeah.
Joo, katoppa, no, se on malannut. Nyt. Vaimaa. Tämä? Kaisele. Ei oo. Samuli, ettei ole. Ei saa lähteä irti tästä tää tukku. Voin ilmoittaa, että se upottaa aika reilusti, kun me... Bravo. Omisappaita, se oli ihan hyvää. Niin, näin on. Joo. Se on ihan huutta lähteä juoksemaan. Ollo ja kaikki! Noch nicht! Noch nicht, aber fast! Oh. Thank you! Oh, ja, ja, die werden wieder, wieder sauber! Scheiße! Ich weiß gar nicht, warum der jetzt eigentlich anders ist. Käsin kotniivi, joo. Käsin kotniivi,
gib, gib, bitte. Oh. Etwas dicker als ein Spann. Uskon, että 1000 vuotta on ikää. Ei ole sitä. Sinne kiilautui sitä keloa niin syvälle sisään, että se ei lähes Sampaa alas ja kuvaa samalla. Mä en saa taas tehdä yhtään mitään. Ei tässä kamerassa ylöspäin. Ei kyllä näy kovin lähellä. Vihervarpunen. Oh Mann, und hier ist Pyrit mit drin. Jawohl. Ob man den rauskriegt hier? So schön. Welchen hätte ich denn? Hier oder den? Okay, Moment, oder auf den. Geh mal, schickst du. Nein. Same once more. Dass die Natur in Millionen von Jahren aufgebaut hat, das wirst du nicht in einer Sekunde zertrümmern können. Ich muss mal versuchen, ob ich den kriege. Den würde ich gerne zerkloppen. So, vorsichtig. Wenn das jetzt polieren würde, ja, dann wäre das wie grüner Marmor. Ziemlich einheitlich. Olivingranit ist wunderschön. Gibt's bei uns nicht. Ich weiß nicht, wo es ist. Was? Wohin? Granit. Wie man schon steigt. Ja, ein kleines Stück ist weggeflogen. Das ist ja leider nicht der Dürrlapp. Aika sen näkö. On muuten kiinni. No on sitä jo paljon.
peliotetta, mutta hyvä se on. Kaikki on valumavesiä. Karuja vesiä, missä ei ole mitään ravinteita. Sen takia nämä rannatkin on vaan tämmöisiä. Eikä reheviä niin kuin monesti. Tähän liittyy sitten semmoisia pieniä sivupuroja tuolla alempana. Se lähtee Äkäsjärvestä, joka on sitten niin kuin suoraan tuonne pohjoisiin päin. Pystytäänkö kahdata tuosta? Pystytäänkö kahdata se keskellä? No niin, tässä ei ole tarkoitus liippyä muuta kuin lasketaan kuinka monta meitä on. Me kaksi on vessassa. Kuka on vessassa? Kaksi vessassa. Paju ja Katja vessassa. Ja heti kun niitä ravinteita tulee, niin silloin tää käy reheväksi, kivet saa sammalia ja nämä reunat vihertyy tällä tavalla. Vilasepas nyt äkkiä tota horjuvaa potilasta. Joo, se on horjuuse. Kato, nyt rupeaa posketkin punertaa, se on ilmeisesti kylmä. On. Tehän nyt käteen! Ehkä sä pyöritä sitä päältä. Missä on valitut parit? Teille kummeilla on hirveän tärkeä tehtävä. Anna sen verran ääntä, että se kuuluu ympäriin kanssa. Anna teille kummeilla on hirveän tärkeä tehtävä. Tässä lapsen elämän kannassa. Ja pitää huolehtia sitä. Auttaa kaikissa elämän tärkeissä asioissa. Älkääkä retuuttako se tuo. Joikkaa nyt! Se oli Laila. No minä ristin tämän. Nunnutti Lailaa kaikki tähän mukaan.
kiitoksia. No niin, hyvin pappi selviytyy. Tämä kunto, joka nyt eilen tuolla Lapin äijän majassa saavutettiin, että se kerta kaikkiaan romahtaisi, niin tässä meillä on tämmöinen pieni matkamuisto, ja täällä sanotaan poronsärvijauhe. Ja ammoista ajoista on uskottu, että poronsärvijauhe vaikuttaa oikein nautettuna miehistä potenssia kohottavasti. Käyttöohje. Kossata sormenpää ja käytä jauheessa, jonka jälkeen jauhe asetetaan kielen alle. Varoitus. Jauheen liika-annostus voi aiheuttaa niskan jäykistymistä. Ja me annamme nyt tämän pienen jauherasian tässä. Tule Henkalle, että kotonakin niin vielä jaksaa hurtti huumoria säilyttää niin kuin koko tämän matkan ajankin. Kiitämme Henkka. Tolling for the rake.
burning constantly at the stake, and we gazed upon the chimes of freedom flashing. Naked wonder.